Täällä kadun varrella on ollut näitä tietynlaisia kivimuistomerkkejä, niin heti siinä Siilinjärven apaattisuus, ei kun apatitimalamia on. Niin. Siilinjärven apaattisuus on siinä ikuistettuna. Mustaan kiveen hakaan. Mustaan kiveen, siinä on Siilinjärven savolainen apaattisuus, on ihan henkilöitettynä. Ihanhan tämä tunnistettava on, että tuollakin huoneessahan myös silloin tehtiin sitä, tätä ja tuota. Ja mitäs tuolla huoneessa löytykään, niin oi hyvä päivä. Vanha poissa on ja uutta tilalle nousee. Melkein homeentunkkis tullaan tänne asti vielä edelleenkin. Urpeks ilmaa haistele. Urpeks ilmaa haistele. Näin on rantaraitit. Mikä ranta on? Täällä semmosia. On kyllä ne sano, että jossain pitäisi olla parempikin uimaranta. Joo, olevinna särkiselekä, joka on tuolla jossakin Polvijärven suuntaan. Mutta nämä Polvijärven suuntaan. Kaupunkiin. Polvijärvi on tuossa suunnassa. Suunnilleen tuossa suunnassa on Polvijärvi. Särkiselkä on tuossa suunnassa, no, missä on uima tämä Särkiselän leirintäalue. Muistaakseni kolmikanta sekä samaisessa suunnassa tietä kun jatkaa löytyy Kuopio. Eihän se mennyt kuin vaan muutaman. Onko se tuolla noin? En tiedä. Olemme paikassa, missä kukaan ei ole aikaisemmin ennen kulkenut. Kestääkö nyt varmasti sinun vain? Mikähän painorajoitus? Oi kauhean! Katken vaan vielä. Painorajoitus näissä mahtaa olla. Miten iso lapsi näissä saa leikkiä? Ei siinä ole painorajoitusta. Ja sitten me lähdetään tästä. Urosruutu on täällä taas. Paraolympialaiset tällä kertaa luvassa. Vanmaiset liikenteessä. Kirjat kantoja menoksi. Tori lavahan se tässä olis. Esitys on ohitte ja se maksoi sitten 60 euroa. Mutta me vielä viime yönä pumppasi sitä, kun se kolmessa päivässä kerkesi jo tyhjentyä. Ei se varsinaisesti kovin nopeasti vuua, mutta vähän vuottaa kumminkin. Ihan niinku sun ahteri. Siemänet tuonne tuohon leppäämään vaan ja kyyttiin. Niin. Me siis Sinillähän oli ajatus, että kun se tuut meille yöksi, niin me laitetaan vaan tämä lattialle ja siihen sitten nukkumaan tuohon noin. Siihen vaan tyynyn ja peitto päälle ja hyvin. Joo, sitten me on ihan niinku tuo, kun ei hengitä yhtään, niin se on ihan niinku hiki alla sitten aamulla. Sitten se on ihan märkeä, sitten saat semmoisen kylmyyn ja sitten se yöllä kylmää se hiki, niin sitten voit päivällä mennä omaan hikkeesi uimaan siihen viiletelle. Kunnon suolavettä ja suolahoitto. Petri! Tämä sun läskivenees kyllä täällä viefi sen verran tilaa, että onneksi on jolla sen kaukana, että vaan Outokummussa asti, niin tätä lystiä nyt ei tarvitse kovin pitkään pistää, niin. No niin, ja peteehän se sitten jalkakäytävällä täällä nyt ajeloopikin, että. Tähän on syynsä. Ainahan siulla on syynsä. Nyt vaan huviitti. Sinun sukulaisen käveli tuossa teillä, niin miepä sun ohi siitä, se oli niin lähellä. Sinä siellä apsilla kävit vaan lisää syömistä hakemassa siinä. Sinä sanoit, että kävit tyhjennyksellä, mutta sittenkin täydennyksellähän sitä kävitkin. Niin. Nähdään tätä Outokumpulasta peri-ihanata nuorta. Nuorta, siellä on tulossa jo joku rollaattori mummo. Nuorta mehtää siis sanoin. Ei niitä niinku mummeleitahan täällä nyt. Siinä se jota siihen väistit tuolta niinku hitto 100 kilometrin päästä. Me löydetään itsemme vielä Venäjältä. Jaha, se oli se 7 oikein. Tie vaan pahenee. Onko sulla edelleenkin tää pohja? On pohja kunnossa. On autossa pohja. No se on paljon vaadittu. Niin, Pete ei ole juossut tää koko matkaa. Mikä täällä aija? Mikä tuo on? Se oli semmonen mönkiä. John Deeren pikkumies. Pikkumies! Vai että pikkumiehiä täällä tullaan? Pikkuautolla pikkumies ajeli. Tästä ois käännetty. No sitten mennään. Aina oikein uskoa ei jaksa ihmiseen, kun autollamme vedenpintaa katselen. Joo! Great adventure, Toropainen. Olen puolitiessä helvettiin. Jos Antti tahtoo, niin. Nämä on muuten samat housut, mitkä olikin minulla jalassa, niin me
ihan tota kunnioitukseksi otin nämä jalat tän nyt. Vielä mahtuvat! Hyvin mahtuu joo, housut ja näkkää ei purista yhtä. Niin niin. Sini jää autoon pelaamaan sillä välin, niin me käydään tuolla ryteikössä rymyämässä. Miehet rymisee siellä, niin. Minusta tuntuu, että me nyt mennään sillä Vietnamin sodan meiningillä. No niin, on minun hetkeni kaittanut. Ei sattunut kenellekään viidakkoveitsejä mukaan, mutta onneksi meillä on Petra. Onneksi meillä on minä ja Mela. Minä ja Melassi. Melassi Sankka. Tämän takia minä otin pitkähihaisen. Niin, niin. Nyt ei sanota maata näkyvissä, vaan Outolampi näkyvissä. Lampeja näkyvissä. Davai, davai, Toropainen. Vauhtia. Vauhtia, Toropainen. Ampios ja! Siellä näkyy huonosti. Saari rakkauden on siellä. Tämä vesi vetää minua puoleensa. Vanha ystäväni kutsuu minua. Se muistaa sut. Mennään mun täytyy ystävääni katsomaan. Mutainen paskainen, siksi kai ihailen outoa, lampi on outoa. Tästä sitten lähdetään sitten tuohon suuntaan veneilemään kohta, että kunhan saadaan pompattua veneen täältä, niin ei muuta kuin me laat heilumaan. Tuolla se saari on. Sitä ei tuota kartassa on nimetty vielä miksikään. Niin. Käydään sille nimi antamassa sitten. Minä ajattelin, että se on Ihala Filmsin saari tästä lähtien sitten. Ooo. Pistetään sinne. On kyllä arvoisessa paikassa. On, on. Että tota, se muistomerkki jätetään sinne ja sitten jos jotkut haluaa tehdä pyhiin vaellusmatkoja täällä, niin tuohon suuntaan menkää ja soutakkaa. Tai uikkaa ihan miten vaan, tyyli on vapaa. Antti pumppaa. Ja se tuntuu hyvältä. Oh yeah. On meillä toinenkin tommonen samanlainen, eri värinen vaan. No minä voin tulla asiantuntijana pumppaamaan. No niin, siinä on nytten Turamarketin Antti Oy AP, niin valmistautuu siirtymään rantaa pitkin tonne lähemmäs saarta, ottaa sieltä sitten kuvaa, kun myö siellä soudellaan. Ja meillä on vaan kaikista välttämätön päällä ja täällä tämä reliikki sitten, mikä sinne saareen viedään, niin voi helvetin 16. Nyt on jännä. Tässä hommassa voi perse kastua. Ja sitten, että tää on painorajoitettu lautta. Tämän kestävyys on vain 95 kiloa ja mitähän me yhdessä painammekaan tuplasti sen verran. Vähän ylikin, niin. Sekin minun nyt vähän tässä hirvittää. Niin. No nyt jo melat meni sinne. Mites ne nyt sille? Ja ne hörppää siellä hyvin vettä. Sitten tuosta asetetaan. Istuoltaan tuohon noin. Kokeillaan vaan, että ei laita hörppäis pahasti vettä. Ettei vaan poksahus kuulu. Hui! Hui! Jaha! Voi ei! Mä tain ottaa 2 kumivenettä mukaan. Hei, kato, tuolla on ihan selkeetä hyvää rantaa. Liiku tuonne päin. Ota siitä ja kävele. Nouse ja kävele. Nouse ja kävele, minä soudan sinne. Aavalla merellä soutelen vaan. Mitä sinne? Sinne on sohvaa ja mitä paskaa upotettu. Mitä siellä on, sohva vai? Niin. Antti on löytänyt itsensä tuolta. Tätähän on oikein suotinta soutelusia. Lähtisitkö silloin kanssani järvelle? Silloin kanssani paskalle. Mie otin nämä paskakengät myös sitä varten, että jos nämä nyt menee tän Outolammelle, niin minulla on uudet kengät. Kuulosti ihan dinosaurukselta tää vaatti. MS Outolampi. Okei, missä minun puhelin on sitten? Anna Antille puhelin. Tiedisitkö mitä, että tämä on aika sairasta tämä meidän homma? Okei, lähden tulemaan. MS Outolampi odottaa. Insane shit! Vasta hui hui hui, kato! Onneksi saari on lähellä kuitenkin. Mutta sitten, että miten me noustaan pois täältä? Petri! MS Outolampi on irtautunut rannasta suuntana kohti Outolammen yksinäinen saari. Here we go again! Sanoitko sä, että tämä on insane shittiä? Hyvin se kestä.
Minä painan 85. Ai no, 100. 185 kiloa vittu. Ei sanota sitä tämän venneen kuulle, että... I heard what you said. Kumpparit aiheuttaa vähän ongelmia meloissa. Äiti! Äiti! Sini! Onneksi Sini ei ole näkemässä tätä. Vähän peruuta. On paljon massaa, että ei ole enää peruuta. Niin. On kyllä ihana Filmsin saari arvosessaan paikassa. Tänne on hankala päästä erittäin. Jaha, se on ihan rääkkylä. Noin, let's! Nyt vähän kameralaukku otti osumaan, mutta... Eetu on rantautunut. Iu! Get ready for a lot of fun and excitement. Sitten kävi mielikuva mielessä, että kun me tästä loikkaa, niin tää vene pulpahtaa omia teitään sitten tonne toiseen suuntaan, niin me varmistan sen sillä, että me yritän saada sen tähän kiinni. Helposti. Sitten vielä varmistetaan solmu, että ei käy niinku muu meille. Hetken päästä vene olisi mennyt menojaan. Sillä lailla he muuli. Lähdemme tutkimaan tätä autiota hylättyä saarta. Mikä vittiä hylätty tää on, jos täällä ei oo koskaan ollut aikaisemmin? Oi vittu, kun on tota limaista löllöä. Kyllä tällä telttailla pystyis ihan hyvin. Linnut tällä kyllä on käynyt. Niin, ja kato joka puolella vittiä hiekkaa rantaa. Oi. Entäs ostetaan tää ja tänne rakennetta se sinun piilopirtti sitten keskelle autolaan vesaarto tänne. Kyllä tää nyt kuule, nyt pitää rehellisesti olla, että kyllä tää enemmän luoto on jo pintapuolessa. Joo, ei tää mikään sadan aarin saari oo. Ihalla Filmsin saareksi tämä ristittäköön. No niin, Eetun minulle Suomin valtuuksin. Minä täten nimitän tämän autolammen keskellä olevan saaren Ihalla Filmsin saareksi. Ja tämä muistomerkki, monumentti on siitä tänne jätettävä tätä suurta hetkeä todistamaan ja muille näyttämään esimerkkiä. Ja he voivat tänne meidän jalan jäljissämme tai millä tahansa kulkuvälineellä tullakaan muistelemaan ja katselemaan tätä paikkaa. Niin, 10 vuotta sitten täältä sitä muun muassa lähdettiin liikkeelle ja nyt 10 vuotta myöhemmin ollaan edelleen missä? Täällä. Täällä jälleen ja täältä lähdetään uudelleen liikkeelle. Olisikohan se tuossa kaiken keskellä oleva puu suunnilleen. Ja siinä on sitten tommonen oksa, mutta onko se riittävän kestävä? Ei ollut. Täällä on toinen lehdetön oksan karahka. Ei vittu, sekin on ihan. Täällä kaikki on ihan kuollutta täällä saarissa. No ei sekään lähti vaan vetämällä kaikki ratkevaa täällä irti. No mie ampaan tää solmu ja sitten solmin sen siihen puuhun. Niin... No tässä voi vähän kestää vähän aikaa, kyllä se siitä tuntuu pikkuhiljaa lähtevän, mutta se nyt ihan noin vaan aukeaa. Kyllä minä semmosia solmuja osaan tehdä, että minä saan itekään auki. Ei niitä ole tarkoitettu avattavaksi. Ei ollut tarkoitus, ei. No nyt on kumpi, kun ei lähe. Apua! No, kyllä on tiukas. Tämmöstä nirhaamista on tämä saarielämä. Nälkäpelit pystyyn tällä saarella. Siun saa eniten ravintoa, siut syypä ensin. No nyt lähti. Nyt lähti auki. No niin, siinä on meidän. Siinä on meidän monumentti. Hyvä. Eikä oo. Kato nyt tätä löllöä. Oikein kunnon vihreätä mössöä. Jos olisi kauhalla tuosta sitä pullon tuosta ottaa se näytä, niin täältähän sen parhaimman tätä keskeltä olisi saanut varsin. Käydään nyt kiertämässä tämä saari. Tästä tota vegaaneille ja muille sellaisille popuruuan ja meren elävien tota syöjille erityistä ainutlaatuista herkkua. Tämä vaan tästä kuivattaa ensin ja sitten jauhettaa joko jauheeksi tai sitten syyä semmosina lastuina. No niin, aika lähteä täältä turvallisesti takaisin rantaan. On kyllä vitja arvosellaan paikalla. Siellä rysähti. Hei mitä? Kato!
Täällä on käynyt joku muukki. Täällä on. Ei. Kato. Siinä on KH ja täällä on vielä isompi KH. Kuka kumman KH täällä on käynyt? Tänne. Me emme olleet ensimmäisiä. Tämä oli jo vallattu sittenkin joku. Tää oli KH Korohorosaari. Joku Korohoron kasarmilta on täällä käynyt. Juuvit ja häivyttä. Nyt häivytään täältä. Irrotamme ankkurin rannasta ja lähdemme ilman Eetua. Hei hei. No, minäpä pidän melat sitten. Kengät pois. Kengät pois, pullo pois, jalat pois. Jalat irti. Sinne jää merkki. Erkki perkki persessä merkki. Hyvä merkki. Soutu venehellä Kiinaan, kanssasi kahden vain. Milloinka lähdetään Kiinaan? Eikö se meillä ollut Japani ennemminkin? Pitäisikö se meidän vielä tällä reissulla käydä? Tota, kahto, löytyisikö se oikeekin? Outokuuma uimapaikka just. Apuva! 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 Meun ajatukset. No siis tässä vaiheessa ei ole mitään hätää enää, kun me ollaan näin rannassa. Kaikki on nyt jäänyt taakse tuonne. Voit sä silti saada ikävän ruskeen paskapeitteen tässä, niin? Everything is okay. Bröt, hyi, miten pyllyssä tuntui semmonen oikein ällättävän limainen ja pehmeä. Eikös tuo on niinku joka kakka käynnin jälkeen? Jälkeen! Antti, vedä meidät rantaan. Hyi! I'm fabulous, bitches. Oi, siellä on! Jaha, Antin kaveri on kemisti ja tätä lampeja ei ole kukaan vielä kai kovin tarkkaan tutkinut, että mitä ihmettä tämä mahtaa sisältää, niin nyt me lähdemme tuonne hakemaan sitten vesinäytteen, jota tämä kemisti voi tutkia ja kertoa myöhemmin, mikä tämä paikka on, mitä täällä on. Ja niin siinä sitten kävikin, kun yritettiin yliopistolle niitä pulloja tarjota, niin hinnaksi paljastuki 35€ plus 20€ per metalli. Eli jos veessä olisi ollut 5 eri metallia, se olisi tehnyt 100 plus käsittely, eli 135€. Näin yliopisto selvästi tarjoava helpon väylän itsensä kehittämiseen, osaamisensa täydentämiseen, kuin osaamispääomansa laajentamiseen. Se todellakin tukee innovaatiotoimintaa ja osaamisen verkostoitumista. Muista sinäkin lahjoittaa ja vaikuttaa uuden tiedon tuottamiseen ja yhteiseen tulevaisuuteen. Joten katsokamme sen sijasta Peten 10 vuoden takainen analyysi, joka maksoi vain 10. Rautaa, ruostetta, suolaa, alumiinia. Ihan niinku jotain... Pete's Rescue Mission. Mayday, mayday, mayday. Miksi sanotaan mayday? Se tulee ranskan sanasta media. Midi. Tarkoittaa auttakaa minua! Oho. Johan pörähti. No, saarta ei vallotettu. Siellä oli käyty jo ennen meitä. Siellä oli korohorolaiset olleet. Korohorolaiset? Joo. KH-merkki löytyi sieltä. Hiu, se on nyt suoritettu. Se on tehty.